Kalastajan radio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajan radiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajan radion tuottaa Kalastajan kanava. Kalastajan radion Turun toimitus ja Nikosatto tässä taas terve. Tänään puhutaan vähän keräilystä ja vanhoista kalastusvälineistä yleensäkin. Vanhat kalastusvälineet on monelle tuttuja, niitä pyörii mökeillä ja niitä näkee kirpputorella ja joskus joku ostaa ja monen tekee mieli myydä vanhoja romuja. Ja pohditaan vähän kahdesta näkökulmasta sitä, mitä kannattaa kerätä, mitä ihmiset yleensä kerää ja toisaalta sitten, että mitä niistä perintökalleuksista kannattaa yleensäkään myydä. Jos aloitetaan sieltä puolelta, sieltä mitä kannattaa yleensä myydä ja mitä arvoa niillä mahdollisesti kotoa mökiltä jostakin kuolinpesästä löytyvillä kalavehkeillä on. Suomessa tyypillisesti kalavehkeet, vanhemmat kalavehkeet varsinkin, niin ne edustaa sellaista hinnaston alkupäätä. Meillä on sodanjäljiltä ollut maksettavana sotakorvaukset ja maan jälleenrakennus ja valitettavasti se näkyy harrastamisessa. Ei ole ollut varaa ostaa niitä kaikkein hienoimpia vehkeitä, on tyydytty lähinnä siihen hinnaston alkupäähän ja sitten toisaalta niin mitään lisävarusteita ja sen tyyppisiä, mitään erikoisempaa ei ole helpollakaan ehkä ostettu. Eli jos meillä on myynnissä täällä Suomessa vanhoja keloja, niin ne tahtoo tosiaan olla sieltä sieltä vähän halvemmasta päästä ja sitten taas näkee Ruotsissa. Ruotsissa on selvästi kalliimpaa ja arvokkaampia välineitä ja sen ajan arvokkaampia välineitä myytävänä. Eli Ruotsi kun ei samalla tavalla osallistunut sotaan kuin me ja siellä se ehkä semmoinen niin sanottu vanha raha on vähän näkyy, niin siellä on ihmisillä ollut varaa panostaa harrastamiseen, kun täällä on enemmän koitettu pysyä leivän syrjässä kiinni. Mutta se, että joku väline on ollut alunperin perin halpa, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että se olisi huono tai arvoton. Mutta jos se on käytetty, se on alun perin halpa, se on käytetty vähän kolhiintunut, niin tyypillisesti sen arvo ei ole kovin korkea. Tässä puhutaan nyt massasta, joka on semmoista sodan jälkeisten sukupolvien 60-70-luvun välineistöä. Jos löytyy sitä vanhempaa välineistöä, 40-luvulta, 30-luvulta sitä vanhempaa, niillä alkaa yleensä olla arvo sitten riippumatta siitä, minkä arvo siinä on alun perin ollut. Mutta se suuri massa niistä mökeltä ja kuolimpesistä löytyvistä välineistä on nimenomaan näitä 60, 70, ehkä 50-luvunkin välineitä. Ja paljolti ne on, jos keloista puhutaan, niin ne on abun ruotsalaisen abun tuotteita, abumatikkeloja, abunvapoja, vieheitä ja sitten harvakselta jotain oheistarvikkeitakin löytyy. Abun keloista ne on tosiaan tyypillisesti umpikeloja, abumatikkeja, abumatik 20, 30, 60 eli keltainen, vihreä, punainen, sitten voi olla vähän uudempaa, 110, 120, 110 on keltainen, 120 on vähän niin kuparivärinen. Sitten jos löytyy vähän laadukkaampaa mallia, niin saattaa olla 160, 170 noita puna, metallisia punakupuisia malleja. Abu valmisti vuositasolla satoja tuhansia keloja. Tarkkaa määrää en tiedä, mutta, mutta joka tapauksessa hyvin paljon ja niinpä nämä tyypilliset Suomessa myydyt, Suomen nyt nappalehdessä esitellyt kelat ei ole kovin arvokkaita. Suoravetokelaat 35, vaalean keltasella melkein, melkein metallihohto luonnonvalkoisella kuvulla. Ne on hiukan arvokkaampia, varsinkin 135, jota tehtiin tosi lyhyen aikaa, mutta niitä myöskin tosi harvoin löytyy. No, sitten ne vavat, ne on myös pitkälti niitä halpispäänvapoja, Abu 40, 62, 61, 62, 71, ehkä 72. Niillä on jokin arvo, niin kuin niillä keloillakin, mutta ne ei ole mitään erityisen harvinaisia. Jos ne on tosi hyvä kuntoisia, niin niistä saa kymppejä. Jos ne on heikkokuntoisia, niin niistä puuttuu osia, on selkeitä kolhuja, mahdollisesti toimintaa vaikuttavia virheitä tai, tai rikkoutumisia. Niistä ei saa juuri mitään, ne on niin muutaman euron arvosta roinaa. Sitten jos sieltä löytyy näitä harvinaisempia, tosiaan Abumatik 135 esimerkiksi, tai sitten sieltä vapapuolelta löytyy niitä vanhempia rekordvapoja tai apudiplomatvapoja, ja ne on hyväkuntoisia, niillä voi jopa olla niin kuin satasten arvo. Tuskin useamman sataisen, mutta sanotaan niin kuin reilun sataisen arvon, arvo sitten jo semmoisella nipulla. Sitten siellä on noita apun hyräkeloja joskus löytyy. Ne on arvokkaampia, ne on helposti, jos ne on toimivia, niin kuitenkin 5-60 ja siitä ylöspäin. Jos on koteloa, oikein hyvä kuntoinen, satainenkin menee helposti rikki. Ja sit jos sattuu löytymään joku superharvinainen alkupää niin, niin voi olla, että on useita sataisia arvoa. Suomessa tuskin pyörii niitä alkuaikojen prototyyppivärejä, mustaa tai... Vihreää rekorda niin tämä arvo on tuhansia euroja, jos sellainen vastaan tulee. Juurikaan, juurikaan ne ei kyllä tunne, taitaa olla Ruotsissa ne vähät mitä on. Ja nykyisin sitten ei jo keräilijöiden hallussa. No, jos tällaisia kelloja vapoja löytyy sieltä kotoa, mökiltä, Vintiltä, mistä ikinä, niin se hintataso selviää kyllä aika hyvin, kun kattelee Huutonettia, Toria ja katsoo niitä toteutuneiden kauppojen hintoja jos kattelee niitä hintapyyntöjä, ja varsinkin jos kattelee amerikkalaisesta eBay-huutokaupasta hintapyyntöjä, niin siinä saattaa mennä kyllä helposti vähän pieleen, koska varsinkin japanilaiset ja noin aasialaiset on alkanut pyytää aivan älyttömiä hintoja aika tavallisistakin keloista, ja siellä saattaa olla semmoinen ambassadör, jota täällä Suomessa tai Ruotsissa myydään vaikka 200 eurolla, niin se voi olla, että siinä on tonni ja ylikin hintapyyntö. Ja aina aika ajoin näkee, että joku yrittää huutonetissä esimerkiksi tai torissa myydä semmoista 50 kelaa, vähän kolhintunutta ambassador hyrräkelaa, satasilla, kaksi ja voi olla hintapyyntö. Vaikka siinä tuntuu olevan tunnearvoja ja vaikka se ajattelee, että tämä on vanha, tämä on varmaan arvokas, niin ei se automaattisesti ole niin, koska niin kuin sanottu, että apu teki keloja satoi tuhansia, pelkästään hyrräkeloja tehtiin kymmeniä tuhansia jo 60-luvulla vuodessa, niin kyllä niitä on säilynyt aika paljon. Et jos se on semmoinen tavallinen perusmalli vähän kolhiintunut, niin ei se ole 2,5 puolesta arvoinen, koska niitä on markkinoilla niin paljon. Tarjonta on niin paljon, että kysyntää ei niin kuin tavallaan ole sellaiselle määrälle. No sitten sieltä voi löytyä muita merkkejä, jos nyt keloista vielä puhutaan, niin Arjon esimerkiksi Arjonilla on, oli myöskin ruotsalainen valmistaja, jonka sitten apu, apu lopulta nielasi joskus 70-luvulla. Arjonilla on sellaisia keloja, joilla saattaa olla jo enemmän arvoa, koska niitä on ollut niin paljon vähemmän tarjolla, että jo pelkästään Arjonin umpikelat, jos on ehjiä ja hyväkuntoisia, niin ne ne on abumatiikkia arvokkaampia, ne ei ole ihan yhtä hyviä, mutta sitten toisaalta niitä on vähemmän, niin kysyntääkin on enemmän. Perhokalastusvälineet, jos niitä löytyy, niillä voi olla jo enemmän arvoa senkin takia, että perhokalastus täällä Suomessa oli aika paljon harvinaisempaa. Record, abun record, double tai standard, standard on vähän yleisempi, double harvinaisempi, niillä alkaa olla vähän enemmän arvoa. Mutta siinä on valitettavasti se taas, että Suomessa niitä keräilijöitä on kauhean vähän, jolloin ne hinnat ei nouse samalla tavalla kuin tuolla isossa maailmassa. No sitten viehepuolella varsinkin, niin jos puhutaan abun vieheistä vielä, niin ne on tosi yleisiä valtaosin. On joitain abuvieheitä vanhempia, joista maksetaan ihan hyvä hinta. Ihan valtaosa niistä abun 60-luvun, 70-luvun vieheistä ei ole juuri minkään arvoisia. Sen takia, että Abu valmisti jo 60-luvun puolivälissä 5 miljoonaa uistinta vuodessa, niin niitä kaikki, lähes kaikki malleja on paljon. Ne ei ole täysi arvottomia. Jos ne on hyvä kuntos, jos ne on laatikko, niin ne on varmasti arvossa, niin niistä saa rahaa. Mutta jos on käytetty Abun 60-luvun perusviehe, joku Ellips tai Hazard tai vaikkapa tavallinen Hilokin perusvärissään, niin se on euroja, jota niistä saa korkeintaan. Jos se on huonokuntoinen, niin ei saa välttämättä euroakaan, mutta niistä ei saa kymppiä, niistä ei saa satasia. Mutta sitten meillä on paljon sen, sellaisia viehevalmistajia, vanhempia, harvinaisempia, joista alkaa sitten jo saada vähän parempaa hintaa. Ne on tosiaan tyypillisesti abuvieheitä, mitä sieltä löytyy. Beette on toinen ruotsalainen valmistaja, jota löytyy. Nekin on aika yleisiä pääosin. Bettelläkin oli paljon vieheitä, niin paljon Suomeen silloin tuli näitä 60-70-luvulla näitä Beette-vieheitä, niin niitäkin on, on runsaasti tarjolla. Mutta mut sitten jos mennään vanhempaan viehehistoriaan, niin siellä on monen näköistä esimerkiksi Puustijärven viehe, joka on 1800-luvun lopulla jo oikeastaan on, on, August Puustjärvi perustanut kelloliikkeen Kuopioon. Siitä se sitten on monen vaiheen kautta päätynyt nykyiseksi Puustjärven Mutta se alkaa se historia sieltä jo sieltä vuosisadan tai sanotaan sadan vuoden takaa, eli provisor viehe esimerkiksi, niin se on 20-luvulla tehty. Ja sitten siellä on ihmeuistinta, siellä on on aromi on tullut joskus varmaan 40-luvulla. Siellä on niitä vanhempia puusterveviehetä, millä alkaa olla jotakin arvoa. Arvoa sitten. Ja sitten on vielä harvinaisempi, jos on esimerkiksi Puustierven vaappu, niitä on tosi vähän tarjolla, tarjolla. että jos sellainen osuu käsiin, niin se, se, on hinnoissaan. Smeds, verkko, tämän tyyppisiä vanhoja leimoja. Sitten on paljon semmoisia leimoja, mistä ei saa selvää. Sä Röder, sä Röderin kotkaleimat, mä en edes itse ole kauhean hyvä näissä vanhoissa koska mä oon enemmän itse perehtynyt tuohon 70, 60, 70, 80-lukuun. Mutta jos sellaisia löytyy, jossa on leima, jokin muu leima kuin Abu tai Peette, ja ne näyttää vanhalta, tosiaan tämmöinen verkko, esimerkiksi Puustjärvi, Renfors, Schröder, tai sellainen, että on kuva, mutta ei ole mitään tietoa sen enempää, niin kannattaa selvittää, minkä arvoisia ne on. Facebookissa on esimerkiksi uistimien ja vanhojen kalastusvälineiden kerä, ja sitten on, on tämmöinen vieheiden tunnistusryhmä. Niin niistä, kun kyselee, niin sieltä alkaa kyllä löytyä sit nopeastikin yleensä tietoa, että siellä on tosi, tosi huippuosaajia, tietäjiä, jotka tuntevat noita vieheitä ja niiden historiaa. Ja siellä on sellaisia, jotka on perehtynyt perehtynyt johonkin tiettyyn brändiin, tiettyyn, tiettyihin leimoihin ja tuntee tosi hyvin ne. Sieltä saa nopeasti vastauksen, yleensä myös ehkä ostotarjouksia ja kannattaa vähän harkita tarttuuko ekaan ostotarjouksia, mutta neuvoja voi aina kysyä, koska silloin saa tukea siihen, että miten hinnoitella se oikein. Samoin vanhoissa vaapuissa on sellainen, eli puu, puu-uistimissa, niin on sen tyyppisiä juttuja, että siellä on sitä rapalan näköistä ja rapalaakin. 50-luvun rapala mustalla tai 50-luvun loppuun 60-luvun rapala mustalla sillä turpalevy eli uintilista tekstillä, missä lukee tosiaan mustalla painettu rapala ja muistaakseni Made in Finland siihen, niin ne ei ole järin harvinaisia, niitä on, mutta sitten kun mennään siitä vanhemmaksi ja taas kerran, jos siellä on laatikkoa mukana, niin se alkaa olla oikeasti ihan, ihan järkevän armonenkin. Puhumattakaan sit siitä, että täällä on ollut käsityövalmistajia, jotka on saattanut, saattanut, tehdä tuolla tosiaan pienessä mökissään vaappuja. Muun muassa tämmöinen erakko, pylväläinen, Toivo Pylväläinen niminen erakko. Korea saaressa Päijänteellä askarteli vaappuja. Ne on hirveän näköisiä. Ne on semmoisia niin kuin Ville 5 vuotta malli. Se ulkonäkö, ne näyttää helposti siltä, että niitä on joku joku pikkupoika itse väsännyt. Mutta jos niitä vaappuja osuu käsin ja niin on vanhoja, ne on sen näköisen, niin kannattaa tsekata. Voi olla, että se on, on tosiaan jonkun itse tekemä ja sille ei olekaan mitään kummallista arvoa. Tai voi olla, että se osoittautuu pylväläiseksi, joka on satojen tai tuhansia euroja arvoinen. tässä kuulin tarinan yhdestäkin kaverista, joka oli ollut vähällä heittää takkaan kolme mökiltä löytynyt viehettä ja lopulta osoittautui, että ne olikin satojen eurojen arvoisia keräily, keräilyharvinaisuuksia. Eli se ulkonäkö kertoo kauhean huonosti oikeastaan siitä asiasta ja sitten se, se leimakin voi olla, että tosiaan, niin kuin, tai se kertoo jotain, mutta semmoinen kun näyttää niin kuin laadukkaalta, hyvältä uistimelta, abun uistin esimerkiksi, niin ei ole juuri minkään arvoinen, koska niitä on paljon ja sitten tämmöinen, lapsen tekeleen näköinen rimpula, niin se taas on, on arvokas ja, ja sitä on vaikea jopa tunnistaa. Eli kun sellaisia löytyy, niin kannattaa tutkia ennen kuin alkaa myydä. Kaikkein suurimman, suurimman virheen tavallaan tekee, jos antaa jonnekin pienten tai nuorten kalaseuralle pohjaa heitettäväksi tuhansien eurojen arvoisen aarteen tai toisinpäin, että yrittää innoissaan myydä niitä muutama euron arvoisia vieheitä monella satasella ja ihmettelee, kun kukaan ei ole kiinnostunut. No sitten jos tullaan uudempaan aikakauteen, niin 80-luvulla esimerkiksi Abun valmistus siirtyi kauko-itään ja, ja kelat muuttui pitkälti muovisiksi. Niillä on kauhean vähän tällä hetkellä arvoa, mutta sitten toisinpäin taas itselläni on vitriinissä jonkun näköinenkin nippu ja niitä on kauhean vähän tarjolla. Eli jos ne on tosi hyvä kunto, varsinkin jos ne on käyttämättömiä laatikossa jossakin kuplamuovissa, niin joko myyjä tai jos ei saa niistä hyvää hintaa, niin kannattaa ehkä säilyttää ne, koska saattaa olla, että jonain päivänä ne on kuitenkin jonkin arvoisia jos ajatellaan autoa pikku Fiatia, autona Fiat 600, niin eihän se silloin, kun se oli uusi, sanotaan siellä 60-70-luvun taitteessa, ihmisillä oli perheautoina, niin se oli tavallinen perheauto, se ei ollut juuri minkään arvoinen. Nyt se on sympaattinen, hauska vempain, jos semmoinen 60-luvun auto on hyväkuntoinen, niin se on oikeasti rahanarvoinen auto, puhumattakaan puhumattakaa jostain T1-sukupolven pakettivolkkarista, niin sanotusta junakeula mallista ja jossa on vielä se niin sanottu panoraama ikkunoilla. Ne on kymmenien tuhansia eurojen arvoisia autoja, mitä silloin, mitkä silloin oli tavallisia kuljetusvälineitä vaan. Eli koska ei ihan varmaksi tiedä, mistä tulee arvokas ja mistä ei tule arvokas, niin silloin kaikki, mikä on tosi hyväkuntoista, ehjää paketissa, laatikossa, alkuperäispakkauksessa, mikä se ikinä onkaan, niin ei niitä ainakaan pois kannata heittää. Et mieluita sitten, jos ei ole itsellä käyttöä, niin lahjoittaa ne vaikka jollekin, jollekin keräilijälle tai, tai tekee jonkun diili, että joku myy ne, myy ne sitten puolesta, niin silloin saa, saa niistä järkevän rahasumman. Tai joku ostaa klönttinä sen koko kokoelman ja jakaa se sitten pienempiin, niin saa jonkun rahan. Et yleensä aina kalastusvälineillä, jos ne on jonkin kuntoisia, niin niillä on jokin arvo ainakin tuommoisena isona isona kasana, että ei, ei kannata tosiaan heti heittää niitä, niitä pois. Mutta sitten jos ne on homeisia huonokuntoisia tai homeisia, mutta siis tummuneita, maalit on lähtenyt, ruostetta, sen tyyppistä, niin silloin ne täytyy olla sitten aidosti vanhoja, aidosti harvinaisia, että niillä on mitä arvoa. No sitten jos mietitään sieltä keräilyn kulmasta sitä, että on mahdollisesti jo alkanut kerätä jotain, tai, tai suunnittelee, tai miettii, tai on saanut jostain vanhoja, välineitä ja, ja ehkä huvittaisi vähän sitten alkaa niistä jotain kokoelmaa rakentaa, niin siinä on ehkä tärkein kulma ja semmoinen kysymys on se, että mistä näkökulmasta sitä, sitä keräilyä haluaa tehdä. Haluaako keräillä sen takia, että se on täydellinen kokoelma, että pyrkiikö saamaan jonkun osan valmiiksi esimerkiksi kaikkia keloja, Kaikkia abunkeloja, kaikkia vie, abuvieheitä, rapalavieheitä on varmaan mahdoton kerätä, jolloin kannattaa niin kuin lähteä pienemmissä kokonaisuuksissa sitä keräilyä aloittamaan. Toinen vaihtoehto on se, että jos haluaa kerätä vain sen tyyppistä tavaraa, jolla odottaa olevan arvon nousu sitä on tokikin mahdoton arvioida, että kuinka ne arvot nousee. Että se voi olla, että se tilanne muuttuu, että joku, millä on nyt arvo, niin jossain kohdassa ei olekaan mitään arvoa. Mä taisin jossain podcastissa sen sanokin jo ääneen, että postimerkit on tosi hyvä esimerkki, että porukat keräs postimerkkejä ajatteli, että niillä on varmaan jonkinnäköinen arvo. Tänä päivänä tuolla Kirpputoreella on valtava määrä postimerkkikokoelmiin, jolle ei ole juuri mitään arvoa. Jos katsotaan luetteloita ja siellä on luettelohinta on vaikka 4 euroa kappale on joku kolmen sarja, mikä periaatteessa niin luettelohinnalla olisi leimattuna 12 euron arvoinen kolmen kappaleen sarja, sen saattaa saada eurolla sieltä kirpputorilta. Eli postimerkkien, peruspostimerkkien hinnat on käytännössä romahtanut, koska niitä on tullut niin valtavasti markkinoille ja keräilijöiden määrä on taas vähentynyt, eli niitä perikunnat myy kokoelmia pois ja näin. Pitää olla aidosti erikoinen kokoelma, että sillä on arvo. Siellä täytyy olla niitä harvinaisia, siellä pitää olla niitä vuosi vuosisadan vaihteen merkkejä, jotakin tseppelineja, jotain erityisiä ehiöitä. Niin tässä on sama juttu tässä kalastusväline hommassa, että jossain kohdassa se voi olla, että se muuttuu yhtäkkiä, että jollain on arvo ja jollain muulla ei ole. Ruotsalaiset 90-luvun salt viehet salt vaaput, muoviset vaaput, niin se, se ensimmäinen sarja, jolla, jossa oli tämmöinen niin sanottu sauma, eli se oli kahdesta kappaleesta liimattu tai, tai muovi hitsattu, niillä oli jossain vaiheessa hyvä arvo, niistä, niistä sai kolme neljäkymppiä kappaleelta. Nyt se markkinan käytännössä romahtanut, ei niitä halukkaita ole enää, ei niistä saa juuri mitään. Toinen on Rapalalla oli muutamia, esimerkiksi tällainen alkupään ahven, eli, eli Rapalan ahveväri P on sellainen, jossa on nykyisen folio. Alkupäässä niin se ei ollut folio, eli ne oli semmoisella helmiäispinnalla maalattu kullavärinen runko ja siihen sitten vihreä yläselkä ja mustat raidat, musta, musta se selän keskusta. Varsinkin matalauintinen fat rap, eli salo Fatrap oli sellainen, jolla oli, josta maksettiin niin kuin sataisen hintaa. Nyt niitä saa jostakin kahdelkymppiä, kun ei niillä enää. Ei ei ole semmoista sopivaa porukkaa, ne jotka on ostanut, ne on jo saanut ne omat kasaan, niin tavallaan se tarve ja semmoinen mm, kilpailu on hävinnyt siitä. Ja, ja tämä on riskinä, eli aina voi käydä niin, varsinkin jonkun yhden tuotteen, yhden kokoelman, yhden kokoelman osan, yhden brändin osalta, että sen arvo jostain syystä romahtaa. Voi tulla markkinoille, jostain löytyy yhtäkkiä valtava määrä puinista Arjonin keloista esimerkiksi Arjon Champion hyräkela voisi olla sellainen, joka on suhteellisen harvinainen. Ei ole yhtäkkiä joku myy kokoelmansa ja kaikki halukkaat ostaa ne, ne kappaleet pois, niin se voi ollakin, että se kela, jonka arvo oli hetki sitten, tai odotusarvo sille, sille myyntihinnalle oli 200 euroa, onkin 50. Sitten voi kerätä ihan vaan omaksi ilokseen ilman mitään suunnitelmaa, miettimättä sen enempää niin kuin sitä arvopuolta. Mä oon itse sellainen, sanotaanko keräilijä, että mulle ei ole mitään systematiikkaa. Mä, mä puhunkin itsestäni enemmän tämmöisenä haalijana. Mä oon ottanut esimerkiksi rapalavieheitä vieheitä sillä ajatuksella, että mitkä tuottaa mulle iloa, missä on joku visuaalinen pointti, mitkä on semmoisia kiinnostavia mulle lapsuuden, nuoruuden rapaloita jonkun tietyn aikakauden esimerkiksi tämmöisiä Japanin vientisäträppejä. Mä oon ollut kauhean kiinnostunut niistä. Siellä on, on, tiettyjä värejä. Aiu AYU, BMS, Yamame, PC, värikoodella tämmöisiä kala, japanilaisten kalojen imitaatioita. Ne on ollut mulle tosi kiinnostavia. Mä oon halunnut niitä, niitä kerätä, mutta sen sijaan sitten taas joku, en, mä, en oo systemaattisesti kerännyt ylipäänsä niin itselleni tai tehnyt niistä mitään kokoelmaa. Mä oon vaan sen osan sieltä halunnut itselleni kerätä. Sama kuin nämä muoviset, muoviset umpikelat, ne kiinnostaa mua. Ja niitä on kiva olla hyllys, ne on kiva katsella, niillä on hu huvittavaakin kalastaa, jos ne vaan sattuu kestämään. Ei niillä ole mitään arvoa todennäköisesti, ehkä ikinä. Mä en ole kerännyt kaikkia, mulle ei ole niin kuin systemaattisesti sitä kokoelmaa kasassa. Se on enemmän tällaista Fiilistely. Silti mulla on noita vehkeitä kelojakin vieressäni. tässä vitri, iso vitriin, vitriinillinen. Ja ei siinä ole mitään systematiikkaa. Siellä on sikin sokin umpikeloja, haspeleitakin muutamia, hyrräkeloja. Siellä on merkkinä suurin osa on abunkeloja, mutta siellä on, on Arjon, Daiva, Silstar, siellä on pari venäläistäkin merkkiä. Ja sitten ehkä vielä tärkeämpi, mikä mulle on ollut, varsinkin tässä keloissa, mulla on vihreät Abu Ambassador hyrräkeloja 35 tai 6 kappaletta. Ne on valtaosin käyttämättömin, ne on toisessa vitriinissä. Mä en enää osta niitä, vaikka mä löydän puuttuvia juurikaan, koska ne on suhteellisen kalliita, ne on pari 300 euroa kappale, ja mä en niin kuin näen järkeä sinne ostaa sinne kaappiin keloja, joita mä en käytä mä haluan mieluummin oikeastaan hankkia vanhoja välineitä niin, että mä pääasiassa käytän niitä. Et nyt kun tämä vitrini, joka tässä mun vieressä on, on, niin tässä on kymmeniä keloja. Paljonkohan mä valehtelisin, että siinä on 50 kelaa varmaan ainakin. Voi olla 60kin. Niin nämä on valtaosin keloja, joita mä käytän. En kaikkia, joka vuosi, en ehkä kaikki koskaan, muutama siinä on käyttämätönkin kela, jotka ei koskaan mene käyttöön. Niillä on taas joku muu merkitys tai tausta, miksi mä oon ne ottanut. Mutta pääasiassa mä oon hankkinut keloja, joita mä voin käyttää. Ja mä kalastan tosi paljon noilla vanhoilla välineillä. Ja samoin vieheitä, mulla on abu vieheitä, valtava planon kalapakillinen, aivan täynnä. Siellä on, mitäköhän mä nyt sanoisin, on siellä yli 200 erilaista vanhaa abuviehettä siellä on kourallinen, jos mä sanon, että siellä on 5-8 kappaletta sellaisia, joilla mä raski heittää, ne alkaa olla niitä harvinaisempia malleja. Finis, Joker, Pendeltraaket, tällaisia sieltä. Joko, niitä on tehty vähän tai ne on sitä alkupäämallistoa, mitä, mitä on tosi vähän tarjolla. Mutta ihan valtaosa niistä on sellaisia, jotka on käyt, tarkoitettuja, joita mä voin käyttää. Mä en oikeastaan halukkaan hommata paketissa olevia vieheitä. Mulla on joitain vitriinissä, mutta mut se ei ole se mun tapa keräillä. Mun tapa keräillä on se, että mä kerään pääasiassa ilman laatikkoa käyttöön. Ne on halvempi ostaa, niiden arvo ei koskaan samalla tavalla nouse, mutta se, mä ostan ne itselleni, mä en osta niitä sen nousun takia. Keräilys on se, Mukava puoli, että sitä voi tehdä just niin kuin sitä itse haluaa. Kunhan ei mene sosiaaliseen mediaan ja, ja ota liian tosissaan sitä, että siellä on aina niitä, joilla on tiukka mielipide siitä, mikä on se oikea tapa. Tuolla, mä oon tainnut tämänkin jossakin podcastissa mainita, mutta tuolla autoharrastajapiireissä puhutaan mobilismista, Eli semmoisesta hyvin ahdasmielisestä ajattelutavasta, että vain se minun tapani harrastaa oikeaa. Vain niiden vanhojen kanttiautojen, 20-luvun kanttiautojen harrastaminen tai jonkun tietyn aikakauden autojen harrastaminen on oikeata, oikeata mobilismia. Ja sitten esimerkiksi 80-luvun Nissanin hankkiminen ei ole. Mä muuten istun tässä samalla, kun mä puhun sen takia, että teitä kaikuis niin paljon. Toivottavasti ei kaju. Mä istun... Pojani, poikani ostamassa 87 mallisessa Toyota Corollassa. Tämä on mun mielestä mobilisti auto ehdottomasti. Niin, tässä on sama ilmiö tässä kalastuksessa kuin mobilismissa, että on niitä, joiden mielestä ne muoviset kelat on niin kuin väärää keräilyä. Miksi kerätä tällaiset? Eihän noissa ole mitään järkeä, ei ne ole arvokkaita. Tai, tai 70-luvun viehet, ei ole oikeat viehit, on vaan ne sellaiset uh, Vähän kälyisen kuntoset 30-40-luvun vieheet ja, ja, ja ne harvinaiset brändit ja ne tietyt. Ja se on mahtavaa, että joku keräilee niitä, mutta se ei ole se ainoa oikea keräilytapa. Jokainen, joka pistää kelaa vitriiniin, on se kelaa niin kuin periaatteessa mikä tahansa kelaa, niin sillä on ajatus siitä, että tämä on mulle tärkeää, että tämä on semmoista, mitä mä haluan kerätä. Se on silloin itselle oikeat keräilyä. Eli ei kannata lähteä siihen... Siihen mukaan, että on vaan yhtä oikeaa tai pitää keräillä sitä, kun, kun yleinen mielipide näin sanoo. Kannattaa tehdä sitä, kun itse omalla rahalla niitä itsellensä ostaa, niin kannattaa tehdä semmoista sen näköistä siitä keräilystä, mikä itselle on tärkeää ja, ja mikä itse palkitsee ja miellyttää. Noissa tota, muovikeloissa ja vaikkapa 80-luvun abun vieheissä esimerkiksi, joita mulla on, on myöskin aika paljon tuolla. Mä oon niitä fluorivärejä. Se jollain tavalla se fluoriväri iski silloin pikkupoikana tai semmosena 12, 13, 14-vuotiaana iski mulla sillä lujaa, että mä koin, että, että ne on jotenkin niin kuin se vanhan värimaailman täydellinen poikkeus. Ja mä innostuin valtavasti niistä silloin. Mulla on semmoinen niin lapsenomainen halu edelleen haali niitä ja käyttää niitä. Ja siinä on se hyvä puoli niissä, niissä fluorivärisissä vieheissä. Niitä juurikaan kukaan kerää. Niitä saa vielä aika halvalla. Alkaa olla huomattavissa kuitenkin se, että esimerkiksi tuo ruotsalaisessa nettihuutokauppa Traderassa niidenkin hinnat on ruvennut nousemaan ja tulee kilpailua. kun mä oon huutanut niitä tässä ehkä 15 vuoden ajan sillä aivan pilkkahintaan, niin niin nyt se ei ole enää ihan niin pilkkahintaista se huutaminen. Ja välillä tulee kilpailua ja välillä jopa häviää, kun ei viitti niin paljon maksaa niistä vieheistä, mitä siellä joku tarjoaa. Mutta että se alkaa pikkuhiljaa tulla. Se on vähän, taas mä käytän tätä autovertausta, kun tämä on mulle myös rakas aihepiiri, niin mä aikanaan itse mietin 80-luvun Datsun serryä, semmosia, joita mun kavereiden perheellä oli, että että tosta ei tule ikinä niinku mo mobilistin autoa tai sellaista haluttua autoa. Ja nyt, kun Turussa on sellainen ainakin ollut, ollut vielä tossa reilu aikaa, niin ruskea Datsun Serry taksina, niin on se niinku maailman hienoin auto siellä, siellä taksitolpalla, ja todella monet ottaa valokuvia siitä ja fiilistelee, että vau, vanha kasariauto. Että se mieli muuttuu, ja, ja kun aina, usein puhutaan tämmöisestä mä sanon sitä etukäteiseksi jälkiviisaudeksi, mitä pitäisi olla, että mietitään sitä, että voi että kun silloin olisi pitänyt säästää se, ja voi että kun se auto ja tuo mopo ja nämä vehkeet olisi, olisi älynyt pistää talteen, niin nyt olisi saanut hyvin niistä rahaa. Aivan. Harvalla on mahdollista säilyttää vaikka mopoja jossakin tallissa kymmeniä ja kymmeniä tai edes niin kuin useita kappaleita. Ja sitten se rahatilanne, se on aina, se tuntuu nyt siltä, että se 80-luvun raha, tilanne oli sellainen, että, tai, tai, kun vertaa sitä rahaa vaikka sieltä 80-luvun loppupuolella, 90-luvun alusta, että, että ei se Susuki PV-mopo, joka mulla oli, mä sain siitä 600 markkaa, kun mä myin sen, että, että eihän se ole mikään raha, että se on nykyä, nykyraha suunnilleen 100 euroa, että miksi mä en pitänyt sitä, mutta kun se 100 euronen nykypäivänä suhteessa ja se sen rahan käyttötarkoitus ja kaikki on niin paljon muuttunut, ja, ja tavallaan käyttötapa ja suhtautuminen se raha Pankkilainat on niin paljon halvempia, että ihmisillä on paljon enemmän rahaa käytettävissä, vaikka se olisi edes omaa rahaa, koska pystytään ottamaan matalakorkoisia lainoja. Se oli tosi tiukkaa, tiukkaa siihen aikaan pistää se 600 markkaa niin kuin säilöön. pistää pitää PV säilössä ja ostaa joku vaikka auto sitten sen tilalle. Ei ollut varaa pistää sitä. niin siinä olisi pitänyt olla tosi voimakas etukäteinen jälkiviisaus ja usko siihen, että se mopo vielä sieltä jonain päivänä nousee. Kun samaan aikaan, niin yhtä lailla joku olisi voinut pistää vanhoja kuvaputkitelevisioita valtavan määrän säilöön ja ajatella, että näistä tulee vielä sitä niin kuin retroa tai vintagea tai miten sen haluaa sanoa, että näitä ihmiset ottaa. Mitä sä teet nykypäivänä semmoisella kuvaputkiteevällä, missä ei ole mitään liittimiä? Et mitään, et sä näe senkaan enää mitään, koska ne ei toimi käytännössä niin kuin missään verkossa. Ja, ja t tavallaan tämä on se haaste. Eli se voi olla, että kun pistät keloja vitriin niin kymmenittäin, niin yhtäkkiä 10 vuotta, 20 vuotta mennään tästä eteenpäin, ei niillä ole mitään arvoa, koska keräilijäsukupolvi poistuu pikkuhiljaa täältä ja, ja ehkä nuoret ei ala samalla tavalla keräillä ei ole sanottu, että kaikesta vanhasta, kaikesta tämmöisestä vintagesta tulee, tai, tai ettäkö se niin kuin loputtomiin olisi kiinnostavaa. Nyt on se aika, että ihmiset on vintage tuotteista kiinnostunut ja, ja, sellaisesta maailmasta. Voi olla, että jonain päivänä ei ole. Eli siinä ottaa joka tapauksessa riskin. Joku onnistuu, joku epäonnistuu. Se on niin kuin kryptovaluuttaan tai mihin tahansa sijoittaminen, että, että jälkikäteen on helppo viisastella, että tuossa olisi pitänyt ostaa ja tuossa olisi pitänyt myydä. Samoin kalastusvälineissä noita olisi pitänyt ostaa ja, ja noita olisi pitänyt heittää pois, mutta kun sitä ei tiedä, niin ei se auta kuin joko pistää ne talteen ja toivoa tai, tai sitten vaan tosiaan keräällä muista syistä sitä. Et mä ajattelen itse niin, että nämä kelat, jotka mulla on tässä niin sanotussa isossa vitriinissä, käyttökelat, kyllä niistä jotakin saa, mutta ei niillä mitään niinku mittavaa arvoa tule olemaan ja josko niistä saa omansa pois, en tiedä vihreistä ambassadörkeloista näyttää saavan omansa pois. Niissä on nyt jo arvot noussut aika paljon. Nyt ehkä pitäisi luopua niistä, koska se voi olla, että kun tästä mennään pariket vuotta eteenpäin, voi olla, että maailma muuttuu niin, että ei niitä enää halua oikein kukaan. Ja silloin, se, silloin on niin nukkunut taas onnensa ohi. Et. Tämä, on, tämä on, loputtoman haasteellista, jos, jos, sitä tosiaan sijoitusmielessä aikoo ostaa ja, ja kerätä. Ja sen takia niin kuin, monen kertaan on tässä todennutkin, niin mä oon kerännyt itselleni, mä oon sillä näitä hankkinut, että mulla on tullut hyvä fiilis ja, ja, tosiaan paljon kalastan niillä. Mä en kerää paketissa olevia vieheitä, ne ei tuo mulle iloa, mulle tuo se, että mä saan nyt hypistellä ja halailla tuolla talvi-iltoina kesällä kalastaa ja sitten taas vähän joskus kiillotetaan joku uistin. Ja siihen liittyen vielä pitää sanoa se, se asia muuten, että jos sieltä mökivintiltä löytyy niitä vanhoja vieheitä, niin ennen kuin rupeaa kiilottelemaan niitä, varsinkaan millään teräsvillalla, jolla pilaa sen pinnan lopullisesti, niin kannattaa ensin vähän seurata, seurata, ja selvittää, että mitä kannattaa tehdä. että se voi olla, että se patinoitunut Renforsin kajanalippa on arvokas, mutta kun sen menee teräsvillalla pilaamaan, niin sitten ei saa enää mitään. Eli ei kannata hätäillä sen suhteen. Jos kalastusvälineiden keräily tosiaan kiinnostaa tai sieltä löytyy sieltä omasta mökistä tai kuolinpesästä vintiltä, mistä ikinä niitä välineitä, niin niin kuin sanoin, niin kannattaa tosiaan tutustua näihin ryhmiin. Eli Facebookissa uistimien ja vanhojen kalastusvälineiden keräilyryhmä tai sitten vaappujen ja vieheiden tunnistusryhmä. Ne on kumpikin sellaisia, joissa apuja. Ehkä toi ensin mainittu toi keräilyryhmä on sellainen, missä on kaikkein, kaikkein kovinta tietoja apu saa. Ja siellä monenlaisista brändeistä on tietoja. Eli tässä on nyt mainittu näitä näit tutuimpia brändejä, ehkä Abu, Rapala, Daiva, tämän tyyppisiä. Mutta on valtava määrä, sitten on ne vanhemmat tosiaan brändit, mitä tuossa mainittiin, mutta sitten on valtava määrä sellaisia marginaalimerkkejäkin, joista on, on tietoa. Siellä on Suomen kalastusväline Oy, niin on, on Suke, Solifer, Tunturi, Mitsel, monennäköistä brändiä ää, sellaista, jotka on vähän, vähän harvinaisempi vähän tämmöisiä marginaalimerkkejä, mutta niillekin kaikille, kaikille löytyy keräilijöitä ja löytyy tie, tiet, tietäjää ja tietoa. Ja vanhat luettelothan on älyttömän hyviä tietolähteitä, että jos niitä löytyy, niin ei ainakaan kannata heittää pois niitä jos ei itsellä ole käyttöä, niin silloin sitten joko huutonetin, tori.fiin tai vaikka anti, antikvariaattien ö, kautta kannattaa myydä. Eli, eli siellä nämä tämmöiset luet, pienet luettelot, pienet ja isommat luettelot, tuttu on monelle nyt nappaa, sitten on, on, Daivan tärppikuvastot, Kuusamon uistimelon kuvastoja. ja, ja onkin oikeastaan ainoa, joka niitä edelleen Ylipäänsä on tehnyt viime vuosina melkein, kun Abuki on nyt, nyt nappaan, ainakin suomenkielisen nyt nappaan tekemisen lopettanut. Ja, ja Mutta sitten siellä on paljon sitä pientä, on Karhu Shakespeare, Ryobia, tosiaan Boosterven. Luettelot on tosi harvinaisia ja haluttuja, jos niitä löytyy. Ja sitten näitä mainittuja, Soliferia tämän tyyppisiä. Niitä saattaa löytyä, löytyä, hyvinkin jostain yksittäisiä luetteloita ja ne voi parhaimmillaan olla tosi arvokkaitakin ne luettelot, koska ne on niin hyviä tietolähteitä keräilijöille, niin se voi hyvin olla, että sieltä sillä luettelolla on enemmän arvoa kuin sillä vieheellä tai kelalla, mikä siinä vieressä on. Mutta kiva on, jos joku saa tästä, tästä irti jotain oman keräilyyn, mahdollisesti tulee uutena keräilyn piiriin. Kiva on, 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 jos uusia nuoria keräilijöitä tulee, tulee ennen kuin keräily ukkoutuu ja kukaan ei enää halunnut näitä vanhoja vehkeitä. Ja sitten tosiaan, jos niitä itseltä sieltä löytyy, niin kannattaa ilman muuta ottaa ryhmiin yhteyttä tai, tai vaikka sitten meikäläiseen tai kalastajan kanavan kautta tai miten vaan, mutta että tärkeää olisi, että, saadaan oikea tieto. Kaikki hyötyy silloin, kun se omistaja ja myyjä saa oikein järkevän hinnan, tai, tai jos ei halua myydä, niin tieto siitä, mutta saa oikein hinnan ja joku keräilijä hyötyy siitä, siitä kun sen kokoelmansa saa. Et pahinta on melkein se, että on arvokkaita, hienoja vieheitä ja sitten ne annetaan jollekin, jonnekin junioriseuralle. Ne ei ole enää käytössä parhain mahdollisia, ehkä kovin järkeviäkään. Ja sitten ne heitetään piloille ja pohjaa ja joka paikkaa rikotaan. Paljon mielekkäämpää olisi sitten saada vaikka rahasumma niistä välineistä ja antaa se rahasumma sitten lahjoittaa tai ostaa sillä uusia välineitä kalastusväline liikkeestä ja lahjoittaa se sinne nuorille, niin silloin kaikki, kaikki hyötyisi kaikkein eniten. Mutta kiitos näistä hetkistä keräilyn parissa ja palata taas aiheeseen tai jos ei aiheeseen, niin kalastus, tähän aiheeseen, niin kalastusaiheeseen muuten sitten muiden aiheiden parissa. Kiitos ja kuullaan moro. Kalastaja radio mahdollistaa maa- ja metsätalousministeriö ja hoitomaksuvarat. Lisää yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajakanava.fi kautta kalastajaradio.